Haluan viestittää aivan jokaiselle suomalaiselle, riippumatta ideologista taustasta, riippumatta siitä, millainen asema hänellä on yhteiskunnassa, että hän käyttäytyisi vastuullisesti. Mm, mutta ja arvoisa... tietysti poliisikolta kaikista eniten. Mm. Ja tässä ehkä viittaisin sitten eduskuntaan, että myös siellä olisi toisia arvostavaa keskustelua. Kaikki rasismi pitää Suomesta kitkeä, kaikki vihapuhe pitää Suomesta kitkeä ja siihen pitää viranomaisten puuttua.